Kirvessyrjän kunta rauhallisena kesäaamuna. Seutu on täyttynyt kesäasukkaista harrastuksineen ja Kirvessyrjän väkiluku on kaksinkertaistunut kesän ajaksi. Terveyskeskuksessa työt jatkuvat kesälläkin entiseen malliin. Onhan Kirvessyrjä Pohjois-Karjalan ja Pohjois-Savon sairain kunta. Kirvessyrjällä jatkavat edelleen myös nuoret lääkärit Antti ja Eki. Työt maaseudun perusterveydenhuollon pelastamiseksi jatkuvat kiireisenä. Saatana. Vielä 2 viikkoa lomaan. Antin vastaanotolle on tullut tyttärensä tuomana Alma, paikkakunnalla yksin asuva vanhus. Tytär asuu Helsingissä ja on vuosittaisella vierailulla äitinsä luona. Mitenköhän kauan tässä nyt vielä kestää? Olisi nyt ihan hyvä päästä jo kohta. Hän on huolissaan, koska äidin kunto on alentunut vuoden aikana. Alma Heiskanen. Alma Heiskanen. Sirkka Heiskanen. No niin, mene vaan sinne. Istu vaan siihen. No niin, ja minkälaisella asialla työ nyt oikein tulitte sitten? No me tultiin ihan sen takia, kun minä tulin äitiä katsomaan ja huomasin, että äiti on mennyt kyllä tosi huonoon kuntoon. Mm-hmm. Viime kesänä, kun viimeksi kävin, niin äiti oli paljon virkeämpi ja jaksoi touhuta enemmän. Ja minusta hän on laihtunutkin ja mennyt vanhemman näköiseksi. Joo. No, minkälainen se näin omasta mielestä se vointi on ollut? No, omasta mielestä ihan hyvä kohtalainen. Eläpä äiti nyt puutu sinä tähän asiaan. Kyllä äidillä nyt on, joku asia on tosi huonosti, että kyllä sieltä joku sairaus täytyy löytyä. Kyllä minä vaadin nyt, että kaikki verikokeet on otettava ja muutenkin on tutkittava nyt oikein kunnolla. No tehdään sillä tavalla, että tutkitaan nyt oikein kunnolla. Kuulostellaan sydän ja keuhkot tässä vastaanotolla ja käytte sitten vielä myöhemmin tuossa verikokkeissa. Kirvessyrjällä on vielä toistaiseksi oma laboratorio ja kokeet valmistuvat nopeasti, alle 2 tunnissa. Tosin kuntayhtymän säästöjen vuoksi laboratorio on lakkautusuhan alla. Kokeiden valmistuttua on johtopäätösten aika. Ja tämä sydänfilmi oli täysin normaalia. Näistä verikokkeista niin katsottiin, täällä on maksa- ja munuaiskokkeet ja sitten tuolla on tuleusarvo ja hemoglobiini, niin kyllä erinomaiset on. Että ei näiden kokeiden perusteella varsinaisesti ei oikein herää epäilyä mistään vakavasta sairaudesta. No onhan siellä nyt jotakin oltava, kun äitin kunto on viime vuodesta mennyt niin paljon alaspäin. No jos me sovittaisiin sillä tavalla, että otetaan Alma rouva tuohon meidän vuodeosastolle ikään kuin sellaiselle tutkimusjaksolle. No se kuulostaa hyvältä. Ja siellä on varmaan sitten vähän vanhempi ja kokeneempi lääkärikin. Joo, voitte käydä tuohon ulkopuolelle, niin hoitaja tulee sitten hakemaan ja vie teidät osastolle. Selvä. No niin. Kiitoksia. Tässäkin tilanteessa oikea diagnoosi oli niin sanottu tytär Helsingistä -syndrooma. Monesti nähdään tilanteita, missä sukulaiset vierailevat iäkkään vanhuksen luona kerran vuodessa ja näkevät, miten tämän kunto on mennyt selvästi alaspäin, mikä tietysti johtuu aivan normaalista vanhenemisesta. Sitten hoidamme sukulaisten huonoa omatuntoa ja järjestämme potilaan vuodeosastolle ja teemme tietysti perusselvittelyt. Harvemmin kuitenkaan mitään erillistä sairautta voidaan todeta ja tässäkin tapauksessa vanhus pääsee takaisin kotiin, kunhan tytär palaa takaisin Helsinkiin. Terveyskeskuslääkäri Esko Sonnisen vastaanotolle on hakeutunut työtön datanomi Petri. Hänellä on ollut lievää vatsakipua, joka on kestänyt muutaman päivän. Koskinen. Ai. Keskussairaala. Thank you.
Keskellä päivää Antti pääsee hengähtämään lounastauolle. Marevaa nyt pitää annostella. Närästää, voisitko uusia? Doktor, hän on mitte din prov. Good, det ser bra ut. Mä olisin innomelevan maattarit hyöä. Joo, eki hoitaa. Myös Sonninen nautiskelee lounastauosta. Perkele, perkele. Keskiviikkona on Ekin päivystysvuoro, joka on kesäiseen tapaan rauhallinen. Päivystykseen on hakeutunut Veikko, paikallinen muurari, reseptiasian vuoksi. Erinainen. Samaa paskaa. Jaa, oliko teillä minkälaista asiaa? Uusi tuon reseeti. Viagra, juu. Mahtaa olla kova kirja naima, kun tulit päivystykseen uusimaan. No joo, kun lento lähtee huomenna Taimaan. Hallo? Ei kiirettä. Reseettiä uusimassa. Lääkärillä totta kai. Joo, moi. Minäpäs sano. Joo joo, moi moi. Moi, moi. Pistä tupla-annos Ramille kanssa. No, hyvää matkaa sitten vaan. Kiitos. Että sellainen päivystyskeissi tällä kertaa. Pitihän tuo resepti uusia. Viimeis kun rupesin Veikolle vastaan sanomaan, niin se pisti aallosta huonekalut ja television paskaksi. Sitten kuntayhtymän johtaja pidätti ne vielä minun palkasta. Lisäksi Veikko valitti Valviralle, kun mä hoitanut sen päivystyksellistä asiaa. Se juttuhan raukas, mutta mä saan silti huomautuksen vajaasta sairauskertomusmerkinnöistä. Terveyskeskuksen lääkäripula on tullut kesäksi helpottamaan terveyspalveluja tuottavan yrityksen kautta keikkavalle lääkäri Nguyen Xin Min. Hän antaa energiahoitoa poskiontelotulehduksen hoitoon. Poistuu. Mä tulin lainaa proktoskooppeja. Viikon päätteeksi Antti vastaa sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirasto Valviralta tulleeseen selvityspyyntöön. Aamulla oli ihan mukava lähteä töihin. Nyt vituttaa. Tuo se yrittää tehdä mahdollisimman hyvin, mutta silti vaan valitetaan. Eki käy konsultoimassa Sonnista lausuntoasiasta. Lukuisten terveyskeskuksessa vietettyjen vuosien jälkeen Sonninen hallitsee lausuntoasiat ja muun lääkärin työhön liittyvän byrokratian. Moi! Mulla olisi yksi lausuntokysymys, että voisit sä auttaa. Kerran vaan. No, tämmöinen 34-vuotias romaanimies, jolla on DM2 ja astma ja obeesi on myös. Ja tuli sitten kysymään multa invalupaa. Sillä on myös mielenterveysvaivaa tietenkin. Ja mitä? Minä sain mun lääkkeet. Keikkavalen lääkäri Nguyen Xin Min viikonloppu menee työn merkeissä. V
viikonloppu minä sairaala sisätautipäivystä. Kirvessyrjän terveyskeskus. Seuraavassa jaksossa. Eki yllättää Antin mielenkiintoisella keissillä. Ensimmäisen vuoden lääketieteen opiskelija Elina on seuraamassa Sonnisen vastaanottoa. Tehdään niin, että ota sinä puolet potilaista ja voit sitten kysyä minulta tarvittaessa. Enhän mä osaa. Enkä edes saa vastaanottaa vielä potilaita, kun mä vasta aloitin opiskelut. No mitä vittua sä sitten täällä teet? Antti konsultoi puhelimitse keskussairaalan erikoislääkäriä. Laitteessamme on juuri nyt ruuhkaa. Olkaa hyvä ja odottakaa. Palvelemme teitä mahdollisimman pian. Laitteessamme on juuri nyt ruuhkaa. Olkaa hyvä ja odottakaa. Palvelemme teitä mahdollisimman pian.